tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla testataan uusia iskareita, mitkä tuli BC Racingiltä, ER-malliset. Lisäksi testataan uutta pakosarjaa ja sitä kokonaisuutta. Miro on tehnyt siihen kokonaan uudet setit. Varalla on sitten, nyt on varalla sitten toinen. Ja kaiken lisäksi niin meillä on mukanamme Joona Varonen. Ei kukaan muu kuin Joona Varonen. Katsotaan miten sillä taittuu tuo Mersu. Ei moni poika ei veä tuohon malliin. Ei varmaan. Viimeisellä vedolla ottaa jopa kaikki klipit. Ei tuu mitään yllätystä. Joo. Mä ajan vaan. Mainoskatko, Car Vertical, ja sieltä auton historiaraportti joko rekkarilla tai sitten VIN-koodilla ja koodilla Black Smoke 20% alennusta raportista. Meillä on tällä esimerkki mielenkiintoinen Mercedes-Benz 190 88. Käyttötarkoitus, matkametri, oikeudellinen tila, kaikki näyttää hyvältä, paitsi vahinko vaatii huomiota. En ole hirveän yllättynyt 88 autosta, että on kolaroitu tai jotain. Täällä on jopa kuvia. Okei, tämähän on veetty luisusa johonkin. Täällä on vanteet paskana ja niin poispäin. Täällä on kuviakin yllättävästi kiinni. Puhutaan kuitenkin 88 Mersusta. Alle 400 mukamasta. Ajettu, vahingoittunut 2 kertaa ja voin taata, että vähintään 2 kertaa. Nää selviää Car Verticalilla. Käytä koodia Black Smoke, sillä 20% alennusta. Ja mennään takas kattoo video. Tänään käydään suttaamassa. Ja meillä on mukanamme oma Joona Varonen. Kyllä. Mitä Joona sanoisit, selviääkö Mersu hengissä? Joo, miltä tuntuu? Vähän jänskättää. Jännittääkö? Mä voin laittaa sulle tuon. Aina se toisinpäin. Joo, mennään tosiaan Lapualle ja keli näyttää, että siellä voisi tulla vettä iltapäivällä, niin sitten meillä on sadekelirengasta mukana. Teemun pitäisi vähän testata sitä. Sitten meillä on uudet iskarit. Sen lisäksi niin Joona vetää kilpurilla. Onko eka kerta? Tavallaan on ja tavallaan ei. Oon mä Jorkin autolla ennen ajanut. Ootko? Joo, Milloin? viime kesänä Pesämäellä. Okei. Ja sekin onnistui? Se onnistui hyvin, ei ollut mitään. No eihän tässä ole mitään siinä mä tähtäsin keskellä rataa koko ajan, niin ei se mitään voi sattuukaan. Niin nyt pääsee kunnolla testaamaan just. Mikä pyörä oli siellä? Mä en muista yhtään. Mustat pyöreät ympyrät. Joo, ketä muuta? En tiedä. Meillä on lähdevesi tuolla. Mutta se loppuu sitten aikanaan, kun on ollut tarpeeksi pitkä kuivakausi, niin sitten sitä ei tule enää. Teemu tulee perässä Rinterillä. Päästään sillä sitten siellä vaihtaan uusia renkaita vanteille. Joo. Jos niikseen tulee. Joo. Ei tiedä kuinka se maistuu se ajaminen sitten, niin saa käydä ehkä useammankin. Haluanko mä lopettaa nää ollenkaan? Niin! Semmosta. Joo. Katsotaan mitä tulee. Katsotaan. Hanna! Videolla vielä. On niitä nuoria nopea, niin ei tullut missään.
Vinkkarit ei toimi. Ai. Olisi suotavaa, että toimisi tällä kelillä. Mut ei. Ei. Mitäs täällä? Ne vaihtui kardaani. Joo, Tämä, mutta no se oli tässä varakardaanissa, niin se hakkaa tässä suunnassa, kun se on niin kovassa kulumassa, niin joo. se ottaa tässä kiinni. Tänne se kääntyy paljon enemmän. On se sinnekin jo lyönyt sitä näköjään. Joo. Virrataan vähän. Pääsee kääntyille enemmän. Siihen toiseen se on tehty, mutta tähän ei. Lisää tilaa. Jep. Stressaantunut päivä tänään. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Onko siellä mukava olla? Jos sataas vettä, niin täällä oltais suojassa. Niin. Ja äsken vähän satoi. Äsken vähän satokin. Se satoi kaiken kerran. Joo. Salama tuli tuohon 2 sentin viereen ainakin äänen perusteella. Joo, se kävi pakoäänikisoilla. Niin kävi. Tämä voitti. Taivaalla Antilaki päällä. Saako laittaa pykälän päälle? Herkkä peli. Ei se karkaa. On mulla jarrut,
Että. Nyt mä tiedän mitä halutaan isona. No, mitä tuo oli? No, Ekalla on mikä vedolla. enempi vetoja, niin sen lähempänä mun ajopaikka vaarantuu. Joo. Eli joo, kyllä sitä simulaattorista on apua. Joo, näköjään. Ei moni poika ei veä tuohon malliin. Ei ja varmasti. viimeisellä vedolla ottaa jopa kaikki klipit. Jep. Siis kyllä se tuntuu ihan kuin simussa ajaisi. Ihan niin. Vähän vaan pauketta ja rätinä ja heiluu. Tuli ihan hike. Miltä tuntui? Oliko Tosi kiva? hyvältä. Tosi hyvältä. Joo. Ei niinku... Ihan uskomatonta. Miltä se tuntuu niinku verrattuna simulaattorilla? Ekat pari vetoa kuumotti kyllä tosi paljon, mut sitten kun Teemu sanoi, mun menee tää oikea jalka jarrulle koko ajan, Joo. niin heti kun mä lopetin sen, käytän vasenta jalkaa jarruja kytkimeen, niin alkoi sujuu paljon luontevammin. Joo. Joo, se muuttuu kyllä paljon se ajaminen. Se aluksi tökki hirveesti. Joo, mä huomasin heti, että Joo. kyllä se alkoi mennä sen jälkeen se. Valollista! Huomasitko sä sitä, että just niin ennen puolenvaihtoa tahtoo mennä vähän isoon kulmaan? En tiedä, pistikö merkille, mutta itse... En mä tiedä, mä otin niin varovaisesti nuo puolenvaihot. Joo. Mutta kyllä... Varmaan on sitten myöhemmin tuomaan. Joo, mutta kyllä ne muuttuu paljon koko ajan. No me naurettiin tästä, että toi alamäkimutka, että ekalla kerralla oli ton verran kalttari. Sitten oli tuo ja se jäi tuohon. Joo, aluksi kato oikealla jarrulla. Niin joo. Sieltä poistuu jalka tuolta, että ei kuulu sinne. Joo. Että se ei voi niinkö, pitää olla oikeesti tulla lujaa ja tappaa vauhtia, että sä joku pesämäki, sä tulet tosi lujaa ja sitten menet sinne, niin siinä on semmonen tilanne, missä pitää mennä jarrulla. Käsijarrulla ja kytkiä sitten. Niin, aika vähän on niitä. Mutta onko se myöskin, se on varmaan helpompi kuivalla? On se, Joo. mä sanoisin, joo. Joo, ainakin moni sanonut, että se on paljon helpompaa kuivalla, vaikka vauhtia on paljon enemmän, Joo. paljon nopeammat kaiken Joo, mutta puolella. se on niin tasaista. Niin, ei tule mitään yllätyksiä Joo. sitten. Joo, kun tuossakin justiin, että se yhtäkkiä on vähän niinku liukasta ja sitten tulee enempi pitoa. Toki sä sanoit, että sä et huomannut mitään eroa. Mä jotenkin keskityin nyt tosiaan liikaa, että mä pysyn ylipäätään radalle. Joo. Että mä en ehtinyt kiinnittää huomioon mihinkään tollaseen. Mun mielestä se tuntuu hyvältä se auto. Joo. No mä ajan vaan. Niin, mä en kyllä. kiinnitä huomioon Joo. mihinkään. Se oli vähän hippua suodattimesta. Jaa, laakerista tullut vähän. Veivilaakerissa vähän sanomista. Juhkra, ja meillähän ei ole niitä hyllyssä. Mistä me sai nopeasti laakerit? No se on kuule, kun noin vaan tekee, niin sieltä tulee Trodolta vähän vauhilla pakettia ja sitten vielä kun laitat koodiksi Black 50, niin kyllä kuule, saat ilmaiset toimituskulut. Sieltä Glyko. Yli 50 euron tilauksia siis. Kyllä. Ei muuta kuin takaisin video. Kiitos, siitä varmaan tekee. Sitten laita siihen, että tämä video on kuvattu vain kerran. Niin, mutta nyt jos lähdetään ajaa, Joo, niin meillä on nyt kaikki niin rengaspaineet tiedossa ja näin. joo. Kun mulla oli tarkoitus tuossa, kun säädettiin tämä ja sä ajoit pari kierrosta, että me oltais säätänyt takaisin ja ajanut pari kierrosta, Okei. että saataisiin niinku back to back. Joo. Mutta sehän menee nyt, nythän se on kuivunut aika On paljon jo, sen on, jälkeen, on, nyt me joo. ei saada sitä. Joo, Mutta jos tekee uusiksi. joo. Mä sanotaan, että... Tällä renkaalla sitten. Sanotaan, että jos mä olisin tullut tänne ja mä en olisi kuullut, että on vaihdettu säätöä, niin mä en huomannut mitään eroa. Oikeesti? En mä huomannut mitään eroa, ainakaan en. En mä tiedä, siis mä en tiedä ajossakaan, ei se ollut, mä tiedän. Mä huomannut mitään eroa, ei mitään. Edelleen on vähän just sitä ongelmaa, että se just ennen se puolenvaihto, niin se tahtoo mennä. Mutta se kannattaa nyt tehdä ainakin se, että jos lähdetään on märkä keli, niin tietää se, että katsotaan se vaihe
että se on korkealla kierroksella. Se on helpompi, koska nyt kun ajetaan matalilla kierroksilla ja se on niin raju se moottori, kun se menee se oikein se väännön yli. Joo. Se on niinku tommonen oikein vanha piikkinen TZ-tärrä, kun se oikein naukasee siellä ylhäällä. Niin. Niin se on vaan alhaalla tapahtuu tässä. Kyllä mä uskon, että tuossa on Joo, mutta se kuitenkin... aika paljon sekin, mitä me harjoiteltiin, että pitää saada pyörimisnopeus äkkiä alas. Joo. Tarvittaessa. Kyllä. Ja se tehdään jalkajarrulla. Joo, mutta kun siinä on just se ongelma puolenvaiheessa, tahtoo kripata ja ottaa pidon. Se on tarkkaa. Kun ajat sitä niin, että sulla on korkealla kierroksella, niin se helpottuu. Se reagoi siihen nopeammin. Siis tätä mä haenkin. Pyöränopeus ei ole liian iso, mutta moottori saa hirveät kierrokset, niin se on helpompi sieltä ottaa. Joo, mä sanon kyllä, että niinku jalkajarru, se on niinku, siihen voi luottaa. Joo, niin voi. Joo, kyllä. Jos verrataan, että ruvetaan niinku vähän pumppaa. Joo, kausaa, ehdottomasti. Niin se on paljon tarkempi periaatteessa jarru, mitä tuo moottori, kun et sä voi oikein sitä, että milloin se oikein naukasee. Siinä on iso ero, kun kakkosvaihteella kun tekee sen, niin vaikka se on tarttumassa piolle, niin siellä on 3600 kiloa. Joo, kyllä niin. Kosket vaan kaatumassa heti tarvittiin. On. Siltä tulee sitä vähän woblausta ja muuta, mutta se vaan, mitä niille voi oikeastaan. Mutta. Joo, se on niin tärkeä osa sitä ajamista. Joo. Sitä mä olin kysymässä. Niin sitten se ja sitten se ei tapahdu mitään koskaan. Niin ja sitten varsinkin kun sä tuut isolla vaihteella ja sitten siinä on just liukasta pikkusella kierroksia, niin sitten kato, se pyöräyttää niin lujaa, että sitten se tahtoo jäädä tuohon noin, niin kuin monta kertaa teki tuossakin. Ennen puolenvaihtoa, niin ei tänne. Kun pitäisi mennä jo toiseen suuntaan kovaa kyytiä. Se on nyt tää niin tasa oikea asia käydä läpi ja harjoitella. Se on tosi hyvä. Teemu sanoi, että se on vaikein. Ei olisi kerrottu, että alusta on vaihdettu, niin ei olisi huomannut. En mä huomannut. Eikä se säännöt eikä mitään. Keiku enemmän. Kuin härmässä. Se vaikuttaa, sekin se on niin erilainen se rata. Toki niin, on märkä niin ei pure niin. Joo, se korostuu kuivalla. Joo. Siinä tulee paljon isommat voimat. Joo. Niin, mutta märkään vertaan. Joo, mutta se on vaikeampi verrata. Täällä on rata toki myös löysemmälle. Ei mitään ja sitten mennään, ajetaan nyt näin, niin sitten 10 toiseen suuntaan. Saattehan te sääjellä, mutta... Kuivalla se korostuu eri lailla sitten märällä. Joo. Ensimmäinen drifteri, niin siinä oli Transporterin, Transitin takaiskarit eteen hitsattu lisäksi. Mutta tää ei ole nyt ensimmäinen drifteri. Mutta ei siinä ollut mitään eroa siihen, se oli tosi hyvä ajaa. Ja se on ainut, jolla on voitettu mestaruuspojat. Onko spitting facts? Drifting on voinut kehittyä pykälän verran siitä. Onko mikä auto alla? Se on niinku possumersun kaavio. Onko mikä auto alla? No Erkko Racingi. Ja merkki on? Pemari. Laita ovi kiinni. Mä laitan oven kiinni. Meikö sä suttaa? Mä käyn suttaa. Noniin. Oota, että mä pääsen tuonne. Joo.
jo. Joo. Muuttu paljon helpommaksi nyt. Meinaatko? Nyt alkaa olla samanlainen pito vähän kaikkialla. Niin. Joo. Sä pykälsit jo vähän isompaakin. Joo, nyt meni 3 koko rata. Joo. Sieltä ihan miehekkäästi tuli savuakin. Eikö sä mitä mä sanoin tuossa Arikolla? Se ei ole tuossa penkalla. Kerro ihmeessä. Se ei hoksaa sitä, että sinne saa vielä 4 lyödä ja jos tuntuu niin vaikka 5. Se juttelee kyllä. Joo, että varaa on kyllä. Eikö mä soitin sinne, että kuivu, että se nopeus muuttuu niin paljon, että saa mennä heti vaan 3 sisään. Joo. Oli helpompaa, oli helpompaa. Joo. Se nopeus kasvaa niin paljon kuin kuiva. Ei niillä ihan 100% kuiva, mutta on 75. Tuo on pitkään, mutta on varmaan 4 sitten. Joo, no aika lailla niin, että tulet sisään, jos saat linjalle, niin vaan 4 rykää. Joo, puolen vaihan jälkeen. Joo. Mutta otetaan tauko nyt, se jahtuu. Joo. Oi vettä! Vitsi mä nautin tässä, ihan oikeesti. Nyt meni hyvin. Niin alkaa paremmin vaan menemään. Joo, se on hyvän näköistä. Vakuuttunut. Mitä? Vakuuttunut. Joo. Ylittänyt odotukset ja sanotaan, että odotukset oli korkealla. Joo. Meidän pitää kehitellä jotain. Joo. Kyllä niinku ihan täys tuottoa koko ajan tuolla autolla. Se näyttääkin siltä, se on aika hienon näköistä. Nyt alkaa olla. Oli hyvä toinen veto. Ensimmäinen ihan klipitset aivan pohjalta. Ja toinen veto niin viivan päältä niin, että tuntee just se kantari menee. Se pikkunen semmonen tuntuu, kun se menee siinä ihan reunalle. Käsittämätön kaveri. Se meni hienosti toisinkin päin. Se meni. Jäi vähän sisäklippi siitä tokalla. Niin joo, tuossa lopussa. Joo. Siihen ei oltu katsottu niin selvää linjaa, että mitä haetaan. Vielä olisi leveämmällä voinut tuo Entry ottaa. Joo. Ne oli kaikki mihin pystyy 2 yrityksellä. Mitä että? Ne oli kaikki mihin pystyy 2 yrityksellä. Joo. Toisen suuntaan.